Hyvää huomenta, iltaa, iltapäivää ja kaikkea mitä mahdollisia aika rytmejä on olemassa. Nyt tulis makutestissä uusin kifu, eli sisu. Tää on ruuti pippurisalmiakki. Pippurisalmiakki, jota en voida ottaa tätä pois. No vähän aikaa voidaan ottaa, vähän voi ottaa. Tuommonen, jos se tarkentaa. No joo, mutta uutuutta. Tämä on sisu nimellä tämmönen tosiaan pippurisalmiakki. Takana lukee, puraise tai anna sulaa suussa. Kovakuorinen pastille on täynnä pippurisalmiakin sähäkkää makua. Jaha, semmonen. Ja nää on niinku siis tämmösiä kovia, missä on sit sisällä jotain ilmeisesti. Olisiko se tuommoista jauhoa, niinku tuossa kuvassa näyttäisi olevan. Mutta joo, avataan tämä ja ne on tämmösiä kirkkaita kovia pastilleja. En mä tiedä, miksi nää nyt niinku pitää sisu nimellä olla, koska ei näissä ole sitä S-ää tässä näin. Tai G-tä, mikä se nyt ikinä onkaan. Et me voidaan ottaa tämmönen, laitetaan nyt tää suuhun. Pastilli suuhun, imeskellään. Tässä on ensimmäinen kipu. Tää no ei oo ihan, koska tääkin on nyt sylitoolia. Mutta tämmösiä niitä pitäisi olla. Tästä aukeaa. Jos se joku tiedä, jonnet ei muista. Tältä näyttää oikea sisu. Näin. Mulla on nyt vähän huonona toi, se ei suurenna. Ei kun tarkenna. Mut joo, tommonen sisu. Ja tätä ennen uutuutena oli tämä. Suolasalmiakki. Tää on mun äitini lemppari. Nyt taitaa olla munkin. Niin kuin näistä erikoisista mausta. Eihän mikään voita sitä alkuperäistä sisua, mitä nyt ei valmisita enää edes, mutta roihu oli hyvä. Mut joo, takaisin tähän. Tää päällinen tässä niin maistuu kartille. Kestää tosi kauan, että sinne sisälle pääsee. Mä en ole vieläkään päässyt. Nyt purraa. No. Tää on tää karkki niinku, tää pastilli, niin tää on semmonen jauhone. Eli niinku, ihan tää päällinen ja kaikki, niin meni väärään kurkkuun. Noni. Joo. No niin, siis ei oo tulinen, vaan siis meni vaan väärään kurkkuun, mutta joo, siis tää on semmonen niinku, koostumus on semmonen niinku jauhonen. Eli niinku, on ihan kiva pureskella. Ei oo kova. No. Tämä on siis ruuti nimellä nyt sitten. Markkinoidaan. Ruuti. Joo. No nyt se lähti. Mutta niin jo, täällä ei oo mitään jauhoja, niin tän voi pitääkin ihan ilman tommonen. Kiva leijautti, mutta en mä tiedä tosiaan, miksi tän pitää niinku sisu nimellä olla. Voisihan se olla niinku joku muukin, mutta vähän niinku tupla, että vaikka ei sillä ole mitään tekemistä sen alkuperäisen kanssa, niin sitä brändiä käytetään silti. Mun mielestä on semmoista brändin hyväksi käyttöä tämmönen, mutta hyvä tää on, ei sillä. Joo. Ja tää ero on niinku paketissa, niin tää paketti on erilainen, sen saa kiinni näin. Ja tää ei muuten, kun tän paketissa oli, siis jos oli tässä näin, niin tää oli avonainen. Tää ei ollut tuolla kiinni, tää oli näin. Eli tää ei ollut tää pahvi liuska, niin se ei mennyt tuonne tuolla tämmönen reikä. Niin se ei mennyt sinne. Joo. Siis tän tosiaan tunnistaa, ettei se ole tavallinen, niinku paketti on ihan erilainen ja niinku tässäkin se on kuitenkin vähän erilainen, mutta tässä on vielä perinteinen tämmönen vaan. Mut hyviä nää on. Sanotaan nyt sitten. Äitikin maistaa siitä. Ei jota. No. Mut sanotaan nyt, että jos tää on niinku 5/5 näistä uusista, niin tää on 4/5. Ei se kyllä tätä voita. Tässä on niinku heti hyvät maut tässä
roihussa, suolasalmiakissa. Tämä on todella hyvä. Otetaan nyt semmonenkin sitten tässä näin. Tämä on tämmöinen pehmeä, tämä roihu. Pehmeä sisu. On hyvä. Mutta tässä ei kannata ottaa tätä muovia täältä pois, koska tuo pohjassa on tota suolasokeria tosi paljon. Ja se tota, sitä tulee sieltä koko ajan. Tää on kyllä 5/5, tää on ihan hemmetin hyvä. Kyllä se tämä voittaa, mutta ei tää ruuti nyt niinku huono oo. Mun mielestä tää muistuttaa jotain 80-luvun karkkia. Se oli joku pommi tai joku semmonen. Ja tää on itse asiassa sen näkönenkin. Nyt kun mä rupeen miettimään, niin ne oli tämmösiä. Ja ne oli niinku, niitten nimi oli joku pommi tai joku tämmönen se oli. Joku muistaa laittaa ylös, ei kun alas kommentin. Nää on kyllä niitä. Aika jännä, että muistin niinku tolle yks kaksi. Jostain lapsuudesta tän maun. Muistaaks äiti? No. Kyllä. No joo, 4/5 tälle ja kyllä siis se on tuon tota, merkin niinku hyväksikäyttö, ettei tuolla ole mitään tekemistä sun kanssa. Täällä on sentään jonkun verran, tässä on se muoto vielä ja silleen. Joo, täältä tähän.